Morjes. Nyt kävi semmonen juttu, että iski totaalinen paskaolo. Väsyttää aivan mielettömästi. Vatsas kiertää, sattuu päähän. Hikoiluttaa ja on kylmä samaan aikaan. Nyt kaikki vähän samassa paketissa. Joten en tiedä onko tulossa flunssa vai joku, kun nenäkin tykkää vähän vuottaa. Muuten viikko on ollut ihan älyttömän hyvä. Mutta en jaksa tän enempää käydä nyt runoilemaan tässä. Katsotaan tuossa viikonlopun aikana, koska nyt on niinku levon tarve mieletön. Ainut vaan, että vähän fyysisesti siitä huolimatta vähän levoton olo. Että oikein toi makaaminenkaan ole kiva juttu, mutta eiköhän tämä tästä taas iloksi muutu. Kaiken maailman kirja-arvonnat, muut mitä lupasin tänään tehdä, niin enpä tee, enää yksinkertaisesti jaksa. Palaillaan astialle. Mukavaa viikonloppua kaikille. Moi.